Tähdet, niitähän siellä yötaivaalla näkyy, jos vaan pilvisyys tilanne sen sallii. On helppo unohtaa, että tähdet ei ole ihan vaan tähtiä, vaan niiden joukkoon mahtuu hyvin monenlaisia erilaisia tapauksia. Tähtien maailmasta on viime vuosina löydetty paljon uutta, ja on esimerkiksi huomattu, että raskaat alkuaineet, niin kuin kulta ja platina, voi syntyä vain neutronitähtien törmäyksissä. On löydetty gravitaatioaallot ja havaittu kymmeniä mustien aukkojen yhteentösulautumisia. Ja on keksitty myöskin tämmöinen tähtien yhteiskuorivaihe, jossa pieni tähti kiertää satoja vuosia jättiläistähden kaasukehän sisällä, ajautuu hiljalleen syvemmälle kohti jättiläisen ydintä ja samalla se syö jättiläistä rikki. Mitä me nykyään tiedetään tähdistä, millainen niiden elinkaari on ja millaisia kummajaisia niiden joukkoon mahtuu? Meillä on tästä asiasta puhumassa tänä iltana professori, tähtitieteilijä ja palkittu tietokirjailija Heikki Oja. Heikki, ole hyvä. Kiitos. Aloitetaan tästä. Niin, täällä on tämä vanha mikrofonilippis iskee taas, vaikka lippis jouduttiin vaihtamaan, mutta tämä IT-systeemi on sama. Eli pyykkipojalla on iPhonein mikrofoni ripustettu rautalankaan tähän suun eteen. Tämä on paras todettu parhaaksi äänen kannalta. Tämä lippis on uusi, se vanha lippis hajos, niin nyt nuoriso on teettänyt mulle uuden lippiksen. Siinä on jopa tämmöinen sanoma, jos näette sen tästä. Mutta se on tehty salakirjoituksella, tulkitkoon ken osaa. Mutta nyt me siirrytään itse aiheeseen, joka on siis nämä kesyt ja villit tähdet. Tässä otsikkokuvassa nähdään syntyviä tähtiä, vaikka mun mielestäni nämä on kyllä jotain tähtien välisiä hirviöitä. Siinä on kaksi kappaletta hirviöitä, jotka kurottelee tuonne oikealle jotain seuraavaa uhria kohti. Kädet aika uhkaavasti jo ojossa. Mutta siis todellisuudessa tässä on syntyviä tähtiä, tähtien välisiä pilviä, niin sanotut luomisen pilarit, joita Hubble jo otti kuvia aikanaan. Tämä on Webbin kuvaa, joka pystyy tunkeutumaan syvemmälle sinne tähtien luokse mustien pilvien sisälle. Ja siellä näkyy sitten lukemattomia valopisteitä, jotka on näitä syntyviä tähtiä. Tähdethän on universumin peruspalikoita. Galaksit koostuu melkein lukemattomista tähdistä, ja planeetat taas on tähtien synnystä yljäänyttä roskaa. Eli tähdistä kaikki lähtee. Ensiksi me puhutaan näistä niin sanotuista kesyistä tähdistä. No, nämä kesyt tähdet on tietysti kesyjä pelkästään suhteessa villeihin tähteihin ja villeillä tähdillä tarkoitetaan nyt sitten neutronitähtiä ja mustia aukkoja, eli semmoisia paljon pienempiä ja paljon tiiviimpiä kappaleita kuin tavalliset tähdet. Kesyt tähdet tarkoittaa meidän auringon kaltaisia suuria kaasupalloja. Niitä on olemassa hyvin monenlaista, on suurta ja pientä, raskasta ja kevyttä. Mutta kaikki on samanlaisia kaasupalloja, joiden sisällä ydinvoimala toimii koko ajan täydellä teholla. Siellä protonit iskeytyy yhteen, kun lämpötila on tarpeeksi korkea, muodostaa heliumia. Tämä on se fuusioreaktio, jota ihmiskunta on yrittänyt täällä maan päällä kaikenlaisissa, mitä tokamakkeja sun muita niitä on. Siinä on vaikeutena se tarpeellisen lämpötilan saavuttaminen noin 10 miljoonaa kelviniä pitää olla lämpötila ennen kuin protonit tarttuu yhteen. Tähdet on ratkaisseet tämän raaalla voimalla. Tarpeeksi paljon massaa pannaan ja tiivistetään sitä. Lopulta siellä keskellä lämpötila nousee tarpeeksi korkealle ja ydinreaktio syttyy ja tähti syntyy. Tässä puhutaan nyt ensin näistä kesyistä
tähdistä. Tässä ensimmäisessä kuvassa verrataan erilaisten tähtien kokoja. Punainen kääpiö on kooltaan kymmenesosa auringosta. Tässä on tämä meidän tuttu aurinko. Mutta sitten tulee näitä jättiläisiä ja ylijättiläisiä. Punainen jättiläinen on satoja kertoja niin suuri kuin aurinko. Ja sitten ylijättiläiset, varsinkin ne punaiset laadut, on vielä suurempia. Tässä on tämmöinen vaatimattomamman kokoinen sininen ylijättiläinen. Silloin kun mä viimeksi opetin tähtitiedettä yliopistossa, siitä on tosin yli 20 vuotta, niin aina luennolla puhuttiin, miten tähtien massan yläraja on jossain 50-60 auringon massan paikkeilla. Teoria näytti antavan, että jos yrittää joku tähti suuremmaksi kehittyä, se rupeaa säteilemään niin voimakkaasti, että se ajaa sitten sen putoavan aineen pois siitä tähdestä, että raskaampia ei pysty syntymään. No, luonto ei ihmisten laskelmista välitä. Viime vuosikymmeninä, kun havainnot on parantuneet, on löydetty paljonkin suurempia tai paljonkin massiivisempia tähtiä. Ne on vain piilossa sellaisissa paikoissa, joihin aikaisemmin ei nähty, kun ne on tiheiden tähtijoukkojen, tiheiden sumujen sisällä. Linnunradan keskustassa on paljon tiheitä tähtijoukkoja, ja sieltä on löydetty jopa 150 auringonmassan massaisia tähtiä. Mutta toi suuri Magellanin pilvi, se on nuorempi galaksi, jossa on vielä suurempia tähtien syntyalueita. Esimerkiksi Tarantella sumu, josta varmaan olette nähneet joskus kuvia. Kun mennään sinne Tarantella sumun sisälle, sieltä löydetään vieläkin raskaampia tähtiä. Korkeimmat mitatut tähtien massat on jossain 200 auringonmassan paikkeilla. Ne on yksinäisiä tähtiä, joiden massa täytyy mitata siitä kirkkaudesta ja spektristä. Sitä varten ne ei ole kauhean tarkkoja. Siinä on plus miinus 10, plus miinus 20 auringonmassaa varmaan ne virherajat. Mutta kuitenkin joissain arvioissa nämä on 230 auringonmassaa, joissain 195 auringonmassaa. Mutta joka tapauksessa parisataa kertaa aurinkoa massiivisempia. Sitten jos tähdet on kaksoistähtinä, silloinhan niiden massat pystytään paljon paremmin määräämään, koska niiden kiertoaika suoraan paljastaa sen, kuinka massiivisia ne on. Ja sillä tavalla sieltä samaisesta Tarantella-sumusta on löytynyt esimerkiksi semmoinen kaksoistähti. Se on massiivisen tunnettu kaksoistähti tällä hetkellä, joiden massat on 148 ja 135 auringonmassaa. Tähän kuvaan on piirretty sitten näiden massiivisimpien tähtien kokoja. Yksi auringon massa on tämä meidän aurinkomme. Ja nyt tämä tällä hetkellä ennätystä pitävä R136A1, eli se on tämmöinen Tarantella-sumun yksi osa, tämä R136, semmoinen tähtijoukko siellä sumun sisällä. Ja sieltä se A1-tähti on todella A1-luokkaa. Sen massa on se noin 200 auringonmassaa. Ja tässä näkyy sen koko. Se ei ole suinkaan suurimpia tunnettuja tähtiä, mutta kylläkin raskaimpia tunnettuja tähtiä. Eli tällä hetkellä teoreetikot koittaa pyristellä siellä perässä ja miettiä, miten näin raskaat tähdet syntyy. Alkuaikoina, kun tähdissä oli vähemmän raskaita alkuaineita, silloin pystyi syntymään suurempia. Silloin maailmankaikkeuden alussa oli varmaan satojen ja tuhansienkin auringonmassaiset tähdet aika normaaleja, mutta tällä hetkellä niitä on aika vaikea selittää, mutta varmaan selityksiä pian löydetään. Suurimmat tähdet on myös näitä ylijättiläisiä, mutta ei tämmöisiä sinisiä ylijättiläisiä, niin kuin olivat nämä R136-joukon massiiviset tähdet, vaan punaisia ylijättiläisiä. Punaiset ylijättiläiset on suurempia kuin siniset
ylijättiläiset. Näitä ei paljon auringon lähitienoilla ole. Tässä suuremmassa kuvassa nähdään taiteilijan piirros Betelgeusesta. Se on yksi lähimpiä ylijättiläistähtiä, mutta sekään ei ole kaikkein suurimpia. Että sen säde on ehkä 800 kertaa niin suuri kuin auringon. Ja tässä kuvassa jo nyt näkee vähän, miltä siellä lähellä voisi näyttää. Eli siellä koko ajan pullahtelee tuommoisia valtavia kaasukuplia pintaan ja hajoaa sinne ympärille avaruuteen. Eli se koko ajan vuodattaa ainettaan ulospäin. Kaikkein suurimpia tähtiä täytyy mennä etsimään taas sieltä suunnilleen samoilta alueilta, joista on raskaimpiakin tähtiä löytynyt, eli esimerkiksi Linnunradan keskusalueilta. Siellä on löytynyt useita tähtijoukkoja, joissa on todella isoja punaisia ylijättiläisiä. Suurimpien koko on noin 1500 kertaa auringon koko. Jos se pantaisi tähän meidän aurinkokuntaan, niin tässä pikkukuvassa nähdään, se ulottuisi tuonne Jupiterin radan ulkopuolelle. Mutta sen massa on kuitenkin vain parikymmentä kertaa auringon massainen. Ja itse asiassa melkein kaikki massa on siellä hyvin tiiviissä, pienessä ytimessä. Se, mitä me tässä nähdään tähden pintana, se on itse asiassa erittäin harvaa ainetta. Jos me lasketaan keskitiheys semmoiselle pallolle, joka ulottuu tuonne Jupiterin ulkopuolelle ja jonka massa on muutamia kymmeniä auringonmassoja, niin siitä saadaan, että sen keskitiheys on noin 1 miljoonasosa ilman tiheydestä täällä. Eli sitä voisi sanoa, että se on kuumaa tyhjyyttä, koska se on paljon, paljon tyhjempää kuin tämä meidän ilma. Mutta kun tämmöistä tyhjyyttä pannaan tarpeeksi paljon tarpeeksi suurelle alueelle, niin tähti siitä tulee. Se on ihan reilu tähti, joka kehittyy niin kuin muutkin tähdet. Jos mennään sinne toiseen päähän, aikaisemmin oli kuva siitä, miten pienimpien tähtien koko on jotain kymmenesosa auringosta. Tässä on nyt vierekkäin pantu, nämä on nyt suunnilleen samalla etäisyydellä, eikä suinkaan niin, että toinen olisi paljon lähempänä kuin toinen. Vaikka tästä kuvasta nyt voisi päätellä, että tämä on tässä lähempänä ja toi on tuolla kauempana. Siinä on taiteilijan vapautta käytetty. Eli pienet punaiset kääpiötähdet on suunnilleen samaa kokoa kuin aurinkokunnan Jupiter. No tämä on varmaan joku, onko tämä nyt sitten vielä pienempi kuin planeetta kuin Jupiter, kun se näyttää tässä lähellä ollessaan yhtä suurelta kuin tähti. Näillä on kyllä Jupiterin kokoisiakin planeettoja ympärillään. Eli punaiset kääpiötähdet on niitä pienimpiä tähtiä. Tähtiähän syntyy hyvin monenkokoisia, kun ne syntyy joukoissa, joissa syntyy erilaista tavaraa. Ja pienemmät syntyvät tähdet on sitten tätä minikokoa. Pienimpien massa on noin 13 osa auringon massasta, eli noin 75 kertaa Jupiterin massa. Tämä ei suinkaan ole kappaleiden, tai syntyvien kappaleiden alaraja, koska niitä syntyy koko ajan sitten semmoinen tasainen jakautuma alemmaksi ja alemmaksi. Mutta se, mitä sanotaan vielä tähdeksi, niin sen raja kulkee tässä. Ja se johtuu siitä, että jos mennään liian kevyeen kappaleeseen, niin se ei enää pysty syttymään. Eli siellä ei tule niin paljon massaa, että se lämpötilakeskustassa nousisi sinne 10 miljoonaan kelviniin, vaan se jää huomattavasti sen alle. Ja silloin siitä ei tule tähteä. Siitä tulee epäonnistunut tähti. Joko ruskea kääpiö, josta kohta pari sanaa sanotaan, taikka sitten planeetta, jos mennään tarpeeksi pieniin kappaleisiin. Todella kooltaan nämä pienimmät punaiset jättiläiset, jotka on siis varsinaisia tähtiä, ne on noin kymmenesosa auringosta, eli Jupiterin kokoa. Ja niiden pintalämpötilalle on tämmöinen alaraja 2100 kelviniä. Se näyttää olevan aika tarkka, kun näitä pienimpiä tähtiä on tutkittu.
pienimpiä tai viileämpiäkin kappaleita on, mutta ne sitten on taas näitä ruskeita kääpiöitä, joiden pintalämpötila on siitä alaspäin. Mutta kaikki kappaleet, jotka on suurempia kuin 75 Jupiterin massaa ja pintalämpötila on suurempi kuin 2100, ne on sitten tähtiä. Näissä pienissä tähdissä on se hankaluus, että ne on hyvin aktiivisia, vaikka ne onkin pieniä, niillä on aika paljon pippuria pantu mukaan, koska ne lähettelee semmoisia roihuja, suunnilleen samanlaisia kuin auringossa, mutta kun ne tähdet itse on kooltaan vain kymmenesosa auringosta, niin ne roihut on paljon suurempia. Eli se planeetan pinta kärsii aika pahasti tämmöisten punaisten kääpiöiden ympärillä, kun sieltä syöksyy koko ajan hiukkasta ja säteilyä sinne planeetalle. Ei tiedetä, onko punaisten kääpiöiden ympärillä elinkelpoisia planeettoja. Planeettoja kyllä löytyy, mutta minkälaista siellä olisi elää, niin sitä ei tiedetä. Pikkusen tähtien synnystä. Tuossa jo sanottiin, että tähdet syntyy laumoina. Tässä on nyt yksi tähtien lastentarha tässä kuvassa. Tunnette varmasti, se on hevosen pääsumu, joka on siellä Orionin tähdistössä. Tällä kertaa Hubble-avaruusteleskoopin kuvassa. Ja siellä nyt näkyy näitä kirkkaita pisteitä. Siellä on kymmenkunta nuorta tähteä täällä hevosenpääsumun sisällä. Eli siellä on kymmenkunta tähteä syntymässä yhtä aikaa. Pitkään oli arvotus, että missä tähdet oikein syntyy, koska niiden synnyttäminen vaatisi hyvin tiheitä pilviä ja toisaalta hyvin kylmiä pilviä. Avaruudessahan on yleensä kuuma. Kaikkialla tähtien ultraviolettisäteily kuumentaa avaruutta tuhansia asteita, vaikka onkin tietysti hirvittävän harvaa, että sitä ei nyt niin kuumuudeksi pysty tulkitsemaan, mutta joka tapauksessa liian kuumaa tähtien syntymiseen lähes kaikkialla. Meidän täytyy löytää sellainen paikka, jossa on viileämmät olot, ja se vaatii sitä, että me mennään jonnekin pölypilven suojaan, pölypilvien läpi. Tähtien valo ei kunnolla pysty tunkeutumaan. Sehän me nähdään täällä maapallolla, kun katsotaan taivaalle. Siellä näkyy jo paljain silmin semmoisia tummia, mustia alueita. Ja sitten kun kaukoputkella niitä katsoo, nähdään mustia pilviä. Alkuun ajateltiin, että ne on reikiä taivaassa, josta näkyy jonnekin tyhjyyteen. Mutta ne on todellisuudessa hyvin massiivisia pölypilviä, joista valo ei pysty kulkemaan läpi. Ja nyt jos me hypätään tämmöisen mustan pilven sisälle, niin siellä on todella pimeätä. Eli sinne tähtien valo ei pääse lämmittämään. Ja siellä on ne tähtien syntypaikat. Siellä kaasun ja pölyn lämpötila on hyvin alhainen. Puhutaan vain kymmenistä kelvineistä, koska sinne tämä ultraviolettisäteily ei yllä. Ja nyt kaikkialla avaruudessa, missä on paljon pölyä, niin siellä on myös paljon kaasua. Ja täällä pimeiden pilvien sisällä tämä kaasu pystyy muodostamaan raskaita molekyylejä. Ja sieltä löytyy tähtien syntypaikat. Pimeiden pilvien sisältä raskaista molekyylipilvistä, jotka rupeaa hiljakseen tiivistymään. Vasta sitten, kun ne on tähdiksi syntyneet, sen jälkeen ne rupeaa säteilemään niin voimakkaasti, että ne säteilee niin kaasut kuin pölytkin siitä ympäriltä pois. Ja sieltä paljastuu sitten tähtijoukkoja, nuoria tähtijoukkoja, avonaisia tähtijoukkoja alkuun. Ja sitten tämä lauma vastasyntyneitä hajoaa vähitellen avaruuteen, koska niillä kaikilla on omia nopeuksiaan. Ne häiritsevät toistensa liikkeitä ja niitä lentelee sitten ympäri siitä tähtien syntypaikasta ja jakaantuu sitten tasaisesti avaruuteen. Vasta viime vuosina ja vuosikymmeninä on päästy näkemään, että minkälaisia ilmiöitä täällä syntyvien tähtien lähellä oikein tapahtuu. Aikaisemmin puhuttiin, miten tähdet todella kerää sitä ainetta ympäriltään ja raskaat tähdet sitten säteilee niin paljon, että
se aine alkaa häipyä avaruuteen. Mutta se todellisuus ei olekaan semmoinen, että siihen tulee tasaisesti ainetta joka puolelta, vaan siihen jokaisen tähden, syntyvän tähden ympärille muodostuu tämmöinen kertymäkiekko. Eli siellä on ruvennut tähti tai tähtiaihio, prototähti hiljalleen pyörimään, ja silloin tämä ympärillä oleva ainepilvi tiivistyy hiljakseen siihen pyörimistasoon, ja siihen syntyvän tähden vyötärölle muodostuu tämmöinen pinhasti pyörivä tähtikiekko, jota sanotaan kertymäkiekoksi. Kertymäkiekon kautta se aine sinne tähteen joutuu. Tällä kertymäkiekolla on useita erilaisia tarkoituksia tähtien elämässä, niin kuin on huomattu. Yksi on se, että kun aine menee sen kautta, niin se kertymäkiekko yrittää saada sitä prototähteä pyörimään yhä kovempaa ja kovempaa. Ja laskut osoittaa, että jos se aine ei sieltä häipyisi mihinkään, vaan pysyisi kaikki tässä kertymäkiekossa, niin se tähti ei pääse kunnolla syntymään. Siihen tulee liikaa kiertoliikettä. Eli se pyörii liian kovaa. Sen täytyy heittää osa aineesta pois niin, että se pyöriminen hidastuisi. Sillä tavalla vaan me saadaan tähtiä aikaan. Ja nyt on osoittautunut, että niin kuin tässä Webbin kuvassa, siellä keskellä näkyy ohuena mustana juovana sen tähden ekvaattoritaso, päivän taso ja taso, jonka ympärillä on se kertymäkiekko. Ja nyt se kertymäkiekko sylkee koko ajan ainetta poispäin. Sieltä sivuilta päin tulee uutta ainetta, joka ei tässä näy kunnolla. Se on kylmempää. Mutta sitten kun se käy siellä kertymäkiekossa, se tähti pystyy lennättämään sitä pois ja se lennättää sitä napojen suuntaan, jossa on vapaampaa. Siinä tulee tämmöistä tähtituulta koko ajan molempien napojen suuntaan. Syntyvät tähdet suihkuttaa tähtituulta. Mutta lisäksi ne suihkuttaa terävämpiä suihkuja. Tässä on yksi tähtien syntyalue, myöskin sieltä Orionin tähdistön tienoilta. Suomalainen tutkija Seppo Mikkola on ollut mukana tutkimassa tätä aluetta, jossa syntyy kans kymmenkunta tähteä yhtä aikaa. Tässä nämä tähdet suihkuttelee tämmöisiä teräviä valomiekkoja, ihan niin kuin tähtien sodassa, eikö niillä ollut jotkut hurjat valomiekat näillä kavereilla, joilla ne huito ympärinsä. Nämä tähdet huitoo ihan samalla tavalla. Ja samalla tavalla nämäkin, ne ei pysy edes suunnassaan, kun ne heiluu siellä ympäri sen mukaan, kun nämä tähdet häiritsee toisiaan, että siihen tulee tämmöistä prekessiota tai yrräliikettä, että nämä suihkut pyyhkii milloin sinne, milloin tänne, niin että avaruuteen muodostuu tämmöisiä kirkkaita kohtia, joissa suihku osuu tähtien väliseen aineeseen. Näitä kirkkaita kohtia sanotaan Herbigin haron kohteeksi, koska nämä kaksi tämän nimistä tähtitieteilijä semmoiset aikanaan tunnisti taivaalta. Ja tämä on nyt sitten Herbig-haro 24, jota on tutkittu. Tähän kuvaan on pienillä punaisilla ympyrillä merkitty 6-7 tähtiä. Ne tässä kuvassa näkyy vähän heikosti, mutta siellä niitä on. Tämä tähti tässä keskellä on se, joka suihkuttaa sekä tonne että tonne. Täällä yksi tähti suihkuttaa tänne vasemmalle ylös. Ja sitten niin tuolla laidalla on sitten yksi onneton tähti. Tämä on ilmeisesti ruskea kääpiö. Ja kun on laskettu se rataa taaksepäin, niin on huomattu, että se on noin 6000 vuotta sitten se on ollut täällä toisten joukossa. Eli siellä on syntynyt tähtiä semmoisena sekamelskana. Ja silloin tämmöisessä pienessä joukossa, jossa kaikki kiertää toisiaan ja häiritsee toisiaan, sieltä aina välillä joku sitten sinkoutuu pois. Ja 6000 vuotta sitten yksi pieni ruskea kääpiö sinkoutui pois ja se on täällä nyt jo menossa tässä Hubblen kuvan ulkopuolelle kovaa kyytiä. Nämä muut jatkaa sitä toistensa häiritsemistä siellä pilven takana. Loppujen lopuksi sitten ne saa nämä pilvet hajoamaan, kun ne tarpeeksi riehuvat siellä ja sen jälkeen sieltä paljastuu tämmöinen tähtijoukko ja siinä hajoaa myös tämä joukko hyvin nopeasti, koska ne on niin lähekkäisiä, että ne koko ajan vaikuttaa toisiinsa painovoimallaan
Siellä syntyy kaksoistähtiä, kolmoistähtiä, yksinäisiä tähtiä, jotka vähitellen sitten leviää avaruuteen. Eli tähtien synty ei ole kauhean siisti tapahtuma, vaan siellä tapahtuu no, melkein yhtä jännittäviä asioita kuin tähtien loppuvaiheessa. Nämä epäonnistuneet tähdet olivat ruskeita kääpiöitä. Tässä on ensin kuvassa koko vertailu. Tuolla on aurinko ja sitten pieni punainen kääpiötähti. Ruskeat kääpiöt on kooltaan melkein samanlaisia kuin kääpiötähdet tai planeetat. Eli näiden kääpiötähden, ruskean kääpiön ja planeetan välillä ei ole suurtakaan eroa koossa. Maa on sitten jo selvästi pienempi tuolla viimeisenä. Ruskeita kääpiöitä on taivaalta löytynyt suunnilleen samaan aikaan kuin eksoplaneettoja, eli näitä vieraiden tähtien planeettoja. Vuonna 1995 löydettiin sekä ensimmäinen ruskea kääpiö että ensimmäinen planeetta auringon kaltaiselta tähdeltä. Pari vuotta aikaisemmin löydettiin pulsarin planeetat. Ruskeissa kääpiöissä lämpötila ei nouse keskustassa niin korkealle, että ydinreaktiot syttyisi tai joitain ensimmäisiä deuteriumin palaamista tai litiumin palaamista. Niissä voi tapahtua, mutta ne on sellaisia, jotka ei paljonkaan hetkauta sitä. Se polttaa ne pois ja sen jälkeen sille ei ole enää mitään energialähteitä niin, että se hiljakseen rupeaa jäähtymään. Eli ne rupeaa siitä 2000 asteesta, joka on se syntyessä pintalämpötila, jäähtymään tällä hetkellä kuumimpia tunnettuja ruskeita kääpiöitä on 1800 kelviniä, mutta viilein on 200 kelviniä, eli se on miinus 70 astetta, suunnilleen sama kuin tuo Siperian perukoilla lämpötila, eli melko jäätävä. Ruskeita kääpiöitä löytyy nykyään suunnilleen samaa tahtia kuin eksoplaneettoja, osittain samoilla menetelmilläkin niitä etsitään. No tuosta oikeastaan puuttui se kaikkein tavallisin kesytähti, joka on sen tähden loppuvaihe. Eli käydään ihan näin sanallisesti läpi. Kaikki nämä kesytähdet, oli ne isoja tai pieniä, kehittyy ensin jättiläiseksi. Sen jälkeen ne vuodattaa ilmakehänsä avaruuteen, kaasukehänsä avaruuteen ja kutistuu valkoiseksi kääpiöksi. Ja valkoisia kääpiöitä, eli tämmöisiä sammuneita kesyjä tähtiä taivaalla vilisee, mutta niitä on aika vaikea huomata. Ne säteilee kyllä alkuun hyvin kuumasti, mutta sitten jäähtyvät. Eli niistä on polttoaine kaikki käytetty. Ne ei enää kehity siitä eteenpäin, vaan ainoastaan jäähtyvät. Ja näin käy kaikille tähdille, jos nyt tähän kuvaan sitten mennään, joiden lähtömassa on alle 9 auringonmassaa. 8-9 auringonmassa on se raja. Eli kesytähti, jonka massa on alle 8 auringonmassaa, päätyy valkoiseksi kääpiöksi. Mutta sitten tässä on näiden suurempi massa, että raskaimpien tähtien lopputulos. Ja ne on nyt niitä villejä tähtiä, joko neutronitähtiä tai mustia aukkoja, joista tämä toinen puolituntinen puhutaan. Tässä on piirretty vähän eri värejä. Ensin on tämä tämmöinen vihertävä väri, joka kertoo, että se on semmoinen elektronisieppaus supernova. Eli näissä kaikissa tähdissä, lähes kaikissa tapahtuu supernova-räjähdys, joka saa sen tähden ytimen luhistumaan sisäänpäin ja kaasukehän räjähtämään ulospäin. Ne on niitä supernovia, joita taivaalla sitten pamahtelee tässä esitelmäsarjassa. Parin viikon päästä jutellaan näistä supernovista sitten tarkemmin, että mä en niihin tässä juuri puutu. Neutronitähti on tyypillinen supernovan jälkeinen tähden muoto. Se tarkoittaa sitä, että kun se tähden sisäosa luhistuu sisäänpäin, ulkoosa ulospäin, niin se menee paljon tiiviimpään kuin valkoinen kääpiö. Se menee ytimen tiheyteen asti, eli neutronin tiheyteen asti. Koko tähti on samaa tiheyttä kuin yksi
suuri neutrino, neutroni, mä menen sekaisin tässä, neutroni eikä neutrino eikä neutriino. Neutrinot oli suunnilleen massattomia, mutta neutronit on näitä suurimassaisia, joita on tähtien ytimessä. Eli neutronitähti on puristunut niin pienen kokoon, se on kooltaan suunnilleen kaupungin kokoinen, mutta siinä on massaa, no lähtömassa on kymmeniä auringonmassoja, siihen jää jäljelle muutamia auringonmassoja siihen ytimeen, joka luhistuu sisäänpäin. Ja se on sitten jo niin tiivistä tavaraa, että siitä on leikki kaukana. Mutta katsotaan ensin nämä eri massaisten tähtien lopputulokset ennen kuin sitten siirrytään näiden villien tähtien varsinaisesti maailmaan. Tässä pystyasteikolla on tähden sisältämien raskaiden alkuaineiden eli metallien osuus. Jos katsotaan ihan tätä alareunaa, jossa lukee, että ei metalleja, sellaisia tähdet on olleet silloin, kun maailmankaikkeus syntyy. Niissä oli alkuun vain vetyä ja heliumia. Ja silloin me nähdään, nämä rajat on aika selvät, että 10 auringonmassaa, 25 auringonmassaa, ne on neutronitähtiä. Mutta sitten kun mennään 25 auringonmassasta ylöspäin, 40, 100 auringonmassaan, ne on kaikki mustia aukkoja, mitä sieltä jää jäljelle. Toisin sanoen sen tähden luhistuvan ytimen massa on niin suuri, että se ei pysähdy edes neutronitiheyteen, vaan se jatkaa vielä tiheämmäksi. Silloinhan tämä aine putoaa kokonaan pois meidän maailmankaikkeudesta, voitaisiin sanoa. Siihen muodostuu avaruuteen tyhjä reikä, jonne se aine on häipynyt. Se on se musta aukko. No niillä on silti massa, vaikka se on häipynyt sinne jonnekin. Tästä nähdään myös suurempia massoja. Esimerkiksi tämä 140-260 auringonmassaa. Siinä tähti pystyy räjähtämään kokonaan hajalle niin, ettei edes mustaa aukkoa muodostu. Mutta sitten kun mennään taas yli 260, sen jälkeen muodostuu aina mustia aukkoja. Ja siellä on tätä mustaa väriä, joka merkitsee, että ei edes supernovaräjähdystä tapahdu eikä tarvita, koska tähdessä on niin paljon massaa, että se yhtäkkiä rupeaa luhistumaan ja se on sitten menoa. Kaikki menee sinne mustaan aukkoon. Eli nyt kun taivasta ruvetaan tarkkailemaan entistä tarkemmin näillä uusilla Vera Rubin teleskoopilla esimerkiksi, niin sieltä varmasti löytyy sellaisia tapauksia, jolloin joku kaukainen tähti yhtäkkiä sammuu. Siinä ei tapahdu mitään räjähdystä niin kuin raskaiden tähtien kohdalla yleensä, vaan se on niin massiivinen, että se luhistuu sisäänpäin ja minuutin päästä siinä ei enää ole tähtiä. Sen verran se koko tähden luhistuminen kestää alle minuutin. Se ydinhän menee sekunnissa, sekunnin murto-osassa sinne mustaksi aukoksi, mutta loppu menee perässä, jos tarpeeksi on massaa siinä. Eli tähdet voi myös luhistua mustaksi aukoksi ilman supernova-räjähdystä. Nyt sitten katsotaan tätä ylempää tältä kuviosta, täällä missä lukee aurinko. Se on nykyinen tilanne, jossa on noin 2% niitä raskaita alkuaineita. Alkuun siinä on sama. Tässä tulee valkoisia kääpiöitä, sitten rupeaa tulee neutronitähtiä. Mutta sitten nämä loput on näitä luhistumissupernovia, eli tulee mustia aukkoja kyllä, mutta tapahtuu se räjähdys aina ennen kuin vasta hyvin raskaissa tähdissä sitä räjähdystä ei enää tule. Ja nyt jos mennään vähän ajassa eteenpäin, linnunradan aine rikastuu, taikka tällä hetkellä syntyvät tähdet on jossain täällä ylämaissa. Mustien aukkojen muodostuminen tulee vaikeammaksi. Osa menee neutronitähdiksi, vaikka niissä olisi kuinka paljon massaa. Ja sitten täällä tulee taas jonkun verran näitä luhistumissupernovia. Tämmöisestä kuviosta nähdään, että tulevaisuudessa mustien aukkojen muodostuminen vaikeutuu maailmankaikkeudessa, että valkoisia kääpiöitä ja neutronitähtiä kyllä tulee, mutta mustat aukot tulee harvinaisemmiksi. No niitä on tietysti aika paljon jo tähän mennessä. Alkuun puhutaan neutronitähdistä. Eli ne oli niitä suunnattoman tiheitä tähtiä,
Ja siinä samalla kun aine tihenee, niin myös se magneettikenttä tihenee. Eli jos me aurinko puristetaan kasaan tästä 1 000 000 kilometrin läpimitasta tuonne parinkymmenen kilometrin läpimittaan, niin kyllä sen magneettikenttä tiivistyy siinä samassa suhteessa. Eli miljoonia kertoja, jopa miljardia kertoja voimakkaammaksi kuin auringon nykyinen magneettikenttä. Ja silloin meillä on sitten tämmöinen pulsari. Myös pyöriminen kiihtyy samassa. Aurinko pyörii nyt kerran kuukaudessa akselinsa ympäri. Jos se litistetään pieneksi, siinä käy niin kuin luistelijalle, joka vetää kädet sisään ja sisään ja sisään. Jos se tarpeeksi pieneksi menee, niin se pyörii tällä tavalla useita kertoja sekunnissa, niin kuin pulsarit pyörii. Ja silloin tämä voimakas magneettikenttä synnyttää tänne navoille tämmöiset suihkut, synkrotronisäteilyä. Siellä on elektroneja valtavat määrät tässä magneettikentän vankina, ja ne säteilee tänne napojen suuntaan. Siinä syntyy tämmöiset suihkut, ja nyt kun tämä säteilykeila pyyhkii ympäri taivasta, niin silloin tämä suihku, keila pyyhkäisee välillä maapallon läpi, ja täällä radioantennit näkee lyhyen pulssin. Ja ne on todella lyhyitä, eli tämä näiden keilojen väli, eli se pyörähdysaika tuolla neutronitähdellä vaihtelee noin 2000:sta noin 76 sekuntiin. Just pari päivää sitten löydettiin kaikkein nopeimmin pyörivä neutronitähti, kun edellinen ennätys oli 716 kertaa sekunnissa. Se on noin 10 kertaa tuommoisen rälläkän tai tehosekoittimen pyörimisnopeus, niin se uusi on 718 kertaa sekunnissa menee ympäri tämä tähti. Eli tämmöiset radiosäteilyn keilat oli se, mitä alkuun nähtiin. Ja missä ne sitten nähtiin? Oppikirja kertoi, että Joyce Lindell Cambridgeissa näki ne ensimmäisenä. Mutta nyt on osoittautunut, että eipäs nähnytkään, vaan ne oli tämmöiset sotilashenkilöt, jotka oli Alaskassa tähyilemässä vihollisen ohjuksia. Eli sinne rakennettiin 1960-luvulla Alaskaan semmoinen ennakkovaroitusjärjestelmä, jossa valtavat antennit pyyhki koko ajan taivaanrantaa, että heti kun sieltä Siperiasta päin tulee vaan ohjuksia, niin nämä näkee ne ja pystyy varoittamaan niin, että amerikkalaiset lähettää omansa matkaan. Nämä keilas todella taivaanrantaa, se on tuommoinen pystyyn asettu jalkapallokenttä. Se on 50 kertaa 100 metriä suunnilleen pantu kyljelle jalkapallokenttä siihen, toinen ja kolmas. Ja näillä antenneilla vuonna 1967 nähtiin semmoisia, jotka eivät olleet ohjuksia. Eli ne säteili ihan itsestään, ei tarvinnut tutkalla niihin heijastaa. Ja niiden nousuaika tuolta horisontin yli muuttui 4 minuuttia vuorokaudessa. Siitä nämä tutkijat, jotka siellä oli mukana, tiesivät, että ne on taivaan omia kohteita. Eli siellä nähtiin pistemäisiä radiosäteilijöitä, jotka sykki hurjaa vauhtia. Ainakin rapusumun pulsari nähtiin kymmenkunta muuta. Ja sitten saman vuoden lopulla, 67 vuoden lopulla, myös siviilipuolella Joyce Lindell huomasi Cambridgein suuren antennin näistä nauhoista, että siellä on tämmöisiä pieniä sykkeitä ja julkisti asian. Tämä sotilaspuoli tuli julkiseksi vasta 2000-luvun alussa, kun tämä tekniikka vanheni ja amerikkalaiset sai paremman järjestelmän. Ei ollut enää pelkoa, että sotilassalaisuudet vuotaa, kun näistä kerrotaan. Ja sitten yhdessä tähtitieteilijöiden kokouksessa kerrottiin se totuus, että pulsarit löytyikin ensimmäisenä täällä. Seuraavaksi sitten 70-luvun alussa nähtiin neutronitähtien röntgensäteily. Tuo edellinen oli radiosäteilyä, sitten nähtiin röntgensäteilyä. Eli taivaalta tuli hyvin nopeita röntgensäteilyn pulsseja. Alkuun ei ollenkaan ymmärretty, mistä ne tulee. 3 sekunnin välein, 5 sekunnin välein tulee pip, pip, pip röntgensäteilyä, ei radiosäteilyä.
Ja vähän aikaa sitä pohdittiin, ne tuli kuitenkin hyvin säännöllisesti, erittäin säännöllisesti. Siinä ei ollut mitään heittoa. Ja lisäksi siinä jaksossa nähtiin sitten semmoista pitempiaikaista päivien vaihtelua, josta ymmärrettiin, että siinä on kaksoistähti, eli kaksi tähteä, jotka kiertää toisiaan muutaman päivän kiertoajalla. Mutta sitten toinen tähti, suurempi tähti, vuodattaa toisen ympärille ainetta. Siihen muodostuu tämä kertymäkiekko tässä ensimmäisenä semmoinen nähtiin. Ja se pyöriessään siinä neutronitähden ympärillä lähettää jaksollista röntgensäteilyä. Eli siellä kertymäkiekon sisäosassa nopeus kasvaa niin suureksi, noin puolet valon nopeudesta parhaimmillaan. Se aine kuumenee miljooniin asteisiin ja silloin sieltä tulee röntgensäteilyä semmoisena jaksollisena säteilynä. Tällä tavalla löydettiin neutronitähdet. Aika pian ymmärrettiin, että sen täytyy olla neutronitähti, koska sen kooksi pystyttiin laskemaan vain muutamia, tai tämän säteilevän alueen kooksi vain muutamia satoja kilometrejä. Se tulee niin pieneltä alueelta ja ainoa mahdollisuus on sitten neutronitähti tai musta aukko. Mutta koska siinä oli tämä jaksollisuus, mustan aukon ympärille ei jaksollisuutta löydy, niin ratkaisu oli, että se on neutronitähti. Valkoiset kääpiöt on paljon suurempia, ne on tuhansien, kymmenien tuhansien kilometrien läpimittaisia, eli niiden ympärillä ei voi olla näin nopeata säteilyä, eikä näin kuumaa säteilyä. Mutta sitten heräsi se kysymys, että miten me tähdet saadaan näin lähelle toisiaan. Jos ajatellaan tähtien syntyä, että pari tämmöistä aurinkoa syntyy vierekkäin. Tässä on nyt yksi tämmöinen auringon kokoinen tähti ja tämä on jo vähän kutistunut tämä toinen selvästikin. Mutta kuitenkin auringon läpimitta on 1 000 000 kilometriä. Jos pannaan kaksi aurinkoa vierekkäin, niin niiden tähden ytimien välimatka täytyy olla nyt se 1 000 000 kilometriä. Eli sen lähempänä ne eivät voi olla. Ja kuitenkin nämä sykkivät pulsarit, eli röntgenpulsarit, niiden välimatka on vain muutamia satoja tai korkeintaan 1 000 000 kilometriä. Että miten tähdet saadaan näin lähelle? No kyllä se ratkaisu jo 80-luvulla esitettiin, mutta kukaan ei oikein uskonut siihen ennen kuin sitten 2000-luvulla, kun ruvettiin löytämään enemmän näitä neutronitähtipareja ja musta-aukkopareja ja niiden törmäyksiä. Eli siinä käy niin, että kun tähti laajenee jättiläiseksi, ylijättiläiseksi, se alkuun täyttää tämän tämmöisen Roschen rajan, joka siinä on, ja sen jälkeen rupeaa vuodattamaan aina ainetta tonne, mutta se saattaa levitä vielä nopeammin, jolloin se muuttuu isommaksi ja isommaksi, niin että toinen tähti joutuu sinne sen kaasukehän sisään. Ja sen jälkeen tämä yksi tiheä ydin ja tämä toinen tähti kiertää toisiaan siellä kaasukehän sisällä kymmeniä, satoja vuosia. Ja nyt se kaasu tietysti jarruttaa sitä liikettä niin, että ne joutuu lähemmäksi ja lähemmäksi toisiaan. Samalla tämä kaasukehä repeytyy hiljakseen rikki sieltä sisältä. Ja sitten se kaasukehä saattaa sinkoutua avaruuteen, jolloin meillä on kaksi pientä tähteä, jotka on nyt paljon lähempänä. Esimerkiksi sadasosa siitä, mitä aikaisemmin nämä tähdet oli. Ja sitten jos toinen tähdistä kehittyy samalla tavalla ensin jättiläiseksi, sillä tavalla me saadaan lopulta semmoisia tähtiä, jotka on vain muutaman 100 kilometrin päässä toisistaan. Kaksi neutronitähteä tai neutronitähtiä, musta aukko. Ja sitten me ruvetaan saamaan niitä törmäyksiä, joita on havaittu. Tätä sanotaan yhteiskuorivaiheeksi. Ja tämä oli minusta hyvin jännä asia, kun luennolla en koskaan tämmöisestä puhunut, kun silloin niistä ei puhuttu, että vasta viime aikoina pidetään niin kuin itsestään selvänä, että kaikki tietää, että tällä tavalla tähdet lähenee toisiaan. Ja kun näitä tähtien kehityskaaria lasketaan mukaan, niin lasketaan aina tämmöinen yhteiskuorivaihe siihen mukaan niin, että päästään tarpeeksi lähelle, saadaan tähdet tarpeeksi lähelle toisiaan. Tässä kuvassa on sitten kaksi neutronitähteä, jotka nyt on saatu 200 kilometrin päähän toisistaan ja sen jälkeen gravitaatio hoitaa loput, koska ne rupeaa säteilemään gravitaatiosäteilyä niin voimakkaasti, että ne lähenee toisiaan.
näitä on 70-luvulta lähtien huomattu näitä neutronitähtipareja, jotka lähenee toisiaan ja menettää säteilyä gravitaatioaaltoina, vaikka itse aallot nähtiin sitten 40 vuotta myöhemmin. Mutta todella siinä on tarvittu kaksi yhteiskuorivaihetta, että saatiin nämä kaksi tähteä on luhistunut neutronitähdiksi, jääneet silti vierekkäin ehjäksi. Ja nyt ne sitten roiskahtaa yhteen. Siinä on muutama mikrosekunti, eli pari tuhannesosaa sekuntia, jolloin siinä tapahtuu hyvin paljon. Siinä vaiheessa, kun ne koskettaa toisiaan. Ensimmäiseksi siitä osumakohdasta roiskahtaa ulos massaa ehkä pienen vuoren verran kooltaan, mutta voi olla esimerkiksi kymmenes osa auringon massaa roiskahtaa ulospäin niin suurella voimalla, että se ei putoa kumpaankaan tähteen, vaan roiskahtaa todella oikeasti ulospäin. Ja se, jos kuvittelette, että vuoren kokoinen neutroni päästetään yhtäkkiä vapaaseen avaruuteen, sen tiheys nousee siinä mikrosekunnin tai millisekunnin aikana miljardeja kertoja suuremmaksi. No se on räjähdys, ilman muuta räjähdys. Mutta se ei ole ihan yhtä kovaa kuin koko tähden räjähtäminen, koska siinä oli vain vuori, joka räjähti. Ja se on se, joka nähdään taivaalla valona. Sitä sanotaan kilonovaksi, koska se on suurempi kuin novaräjähdys, mutta pienempi kuin supernovaräjähdys. Se on kilonova siltä väliltä. Eli ensimmäinen oli se räjähdys, joka nähdään sitten valon alueella. Toiseksi siitä nähdään, tai kaikkein ensimmäisenä ajallisesti siitä nähdään se gravitaatiopulssi, joka tulee, kun kaksi tämmöistä massaa törmää yhteen. Näitä on nähty nyt vuodesta 2018 alkaen neutronitähtien törmäyksiä gravitaatioantenneilla. Eli siinä nähdään ensin tämä gravitaatiopulssi, eli avaruus värähtää ja se avaruuden aallot rupeaa tulemaan tänne päin. Ne tulee samalla nopeudella kuin valo, mutta ne ehtii perille ensimmäisenä, koska ne ei viivyttele siinä lähdössä. Sekuntia myöhemmin tulee gammasäteily, eli tämä luhistuva aine, nämä kaksi neutronitähteä törmätessä luhistuu mustaksi aukoksi. Se räjäyttää kaksi suihkua, niin kuin tässä on nyt rupeaa näkemään niitä suihkuja. Siihen ihan hetkeksi aikaa, sekunnin parin ajaksi muodostuu tämmöinen kertymäkiekko, joka sitten saman tien uppoaa sinne mustan aukon sisään. Mutta siinä ehtii lähteä semmoinen valtava gammapurkaus molempiin suuntiin, eli voimakasta, satumaisen voimakasta säteilyä. Ja sitten siinä räjähtävässä vuoressa, joka sieltä nyt tuli, siinä syntyy sitten nämä luvatut kulta, platina, raskaammat alkuaineet, koska siinä hetkellisesti syntyy niin voimakas neutronivuo. Missään muualla maailmankaikkeudessa ei synny yhtä tiheää ja suurta määrää neutroneja yhtä aikaa. Ja silloin siinä rakentuu alkuaineita, kun sinne neutronit iskeytyy sinne ytimeen, raskaaseen ytimeen, syntyy yhä raskaampia ja raskaampia alkuaineita. Siinä on semmoinen hyvin nopea ja voimakas syntypulssi, jossa syntyy ja häviää alkuaineita. Mutta sitten kun tämä pilvi haihtuu, niin nähdään, että siellä on näitä kaikkein raskaimpia alkuaineita, tai melkein kaikkein raskaimpia, joita ei mitenkään muuten ole osattu selittää. On ajateltu, että ne voisi syntyä supernovissa, mutta sielläkään ei tämmöistä neutronivuota pysty syntymään kuin tässä neutronitähtien törmäyksessä. No sitten nämä kaikkein pahimmat pedot, eli mustat aukot. Tässä on taiteilijan näkemys siitä, minkälainen musta aukko olisi läheltä katsottuna. Me hypätään tuonne avaruuteen linnunradan ulkopuolelle ja katsotaan 10 auringonmassaista mustaa aukkoa. Sen läpimitta on 60 kilometriä. Me katsotaan sitä 300 kilometrin päästä.
unohdetaan nyt nämä vuorovesivoimat ja muut, mitä siellä vaan niin, ja ajatellaan, että saadaan sinne kamera jollain tavalla. Nyt se mustan aukon painovoima on niin suuri, että no siinä näkyy tämmöinen valkoinen kehä siinä ympärillä. Se ei ole suinkaan taiteilija piirtänyt sitä varten, että se näkyisi paremmin se musta aukko, vaan siinä on oikeasti valoa, joka kiertää sitä samalla tavalla kuin planeetat kiertää tavallisia tähtiä. Se taivuttaa niin paljon valoa. Ja nyt tämä takaosan linnunrata on täällä ylhäällä taipunut kaarelle, tämä mustan aukon painovoimakentässä. Ja tässä on taas linnunrata mennyt tämmöisille luokille oikein, kun se valo kulkee siellä vielä lähempää mustaa aukkoa ja taipuu vielä enemmän. Suuri Magellanin pilvi on häipynyt. Se sattuu olemaan just tämän takana kahdeksi kaareksi. Tuossa on suurta Magellanin pilveä, itse asiassa sama kuva kuin täällä alhaalla. Eli siitä tulee tämmöinen kangastus, kaksi kaarta vaan näkyy. Mutta sitten siellä on yksi Magellanin pilven tähti, yksi jättiläistähti, joka sattuu olemaan semmoisessa kohdassa tässä suurennuslasissa, että sen kirkkaus kasvaa tuhansia kertoja, 4500 kertaa kirkkaammaksi todellista. Eli tuossa on yksi kuva siitä tähdestä ja tuolla on toinen. Täällä on joku toinen tähti, jonka kirkkaus on kasvanut vähemmän. Siitä on myös tullut tämmöinen tähtipari, mutta se ei ollut ihan täällä keskellä, niin että se on vähän epäsymmetrinen ja toinen kuva on himmeämpi kuin toinen. Eli musta aukko taivuttaa valoa niin paljon, että se aiheuttaa hyvin jännittäviä ilmiöitä siinä ympärillä. Ensimmäinen tunnistettu musta aukko oli Cygnus X1 silloin 70-luvulla. Ja se on suunnilleen saman näköinen nyt sitten kuin tämä röntgenpulsari. Mutta ainoa ero siinä on, että siinä ei ole tätä jaksollisuutta. Eli siinä on jättiläistähti, vuodattaa ainetta, kertymäkiekko. Neutronitähden ympärille muodostui jaksollinen kertymäkiekko, koska se pyörii siinä ympäri ja kuumenee ja kuumenee. Mustan aukon ympärillä tämä kertymäkiekko käyttäytyy toisella tavalla. Pyörii kyllä ympäri, mutta ajautuu koko ajan sisemmäksi. Täällä ei ole mitään stabiilia sisärataa, jonne se voisi pysähtyä kiertämään niin kuin neutronitähdellä, vaan tässä on pelkästään epästabiileja ratoja. Eli sitten kun se pääsee tänne mustan aukon lähelle, se hujahtaa yhdessä hujauksessa sinne mustan aukon sisälle ja häipyy sinne. Sitä varten siinä ei voi olla mitään pitkää jaksollisuutta. Siellä nähdään ehkä muutaman millisekunnin ajan joku pyörii hetken aikaa, joku isompi klimppi, mutta sitten se häipyy. Se menee sinne mustaan aukkoon. Eli se kuuma kertymäkiekko, siinä on taas sama miljoonia asteita lämpötila täällä, ja se lähettää sitä varten röntgensäteilyä. Paitsi tämä jaksollisuus, myös näiden tähtien massat kertovat, että siinä ei voi olla neutronitähteä. Neutronitähden massan yläraja on noin 2,5 auringonmassaa, näin on todettu. Että kaikki neutronitähdet, mitä on löytynyt, on sen parin auringonmassan alapuolella, suunnilleen 1–2,5. Mutta mustat aukot on sitten kaikki siitä ylöspäin. Tämän tähden tai jättiläistähden massa on noin 40 auringonmassaa, mustan aukon massa on noin 21 auringonmassaa. Semmoinen ei voi olla mitään muuta kuin musta aukko. Tuommoinen oli musta aukko, joka on toisen tähden lähellä. Mutta sitten jos on semmoinen kaksoistähti, joissa välimatka on hyvin suuri, satoja tähtitieteellisiä yksiköitä tai vielä suurempi, jolloin ne tähdet ei pääse vaikuttamaan toisiinsa niin, että ne vuodattaisi ainetta toistensa päälle. Miten semmoinen löydetään? No siihenkin on ratkaisu nykyään. Pannaan tuo Gaia-satelliitti kiertämään maapalloa ja tutkitaan sen avulla kaksoistähtien liikkeitä. Sieltä on nyt jo löytänyt ainakin kolme semmoista kaksoistähteä, joissa yksi tähti kiertää tyhjän kohdan ympärillä. Tässä on se Gaian havainnot. Gaia kiertää avaruudessa ellipsirataa, onko se puolen vuoden vai vuoden jaksossa, mutta siellä
radan keskellä ei ole mitään. Silti voidaan laskea, että tämän tyhjän kohdan massa on noin 10 auringon massaa. Eli tähti kiertää 10 auringon massaista tyhjää kohtaa. Siinä ei silloin ole mitään muuta mahdollisuutta kuin, että se kiertää mustaa aukkoa. Mutta nyt kun siihen aukkoon ei putoa mistään ainetta, se on täysin näkymätön. No vielä vaikeampi on yksinäinen musta aukko. Jos tuolla avaruudessa kulkee yksinäinen musta aukko, jonka lähellä ei ainetta ole ollenkaan, miten semmoinen pystytään näkemään? No se taas tehdään mikrolinssien avulla. Mikrolinssit on tämmöisiä, tähtitieteilijät on parikymmentä vuotta tutkineet Linnunradan keskustan tähtikenttää, tähtien kirkkauksia siellä. Aina silloin tällöin joku tähti vähäksi aikaa kirkastuu ja sitten taas heikkenee. Silloin tiedetään, että siitä edestä on kulkenut joku gravitaatiolinssi, eli joku kappale, joka taittaa ja vahvistaa sitä valoa niin, että se hetken aikaa kirkastuu täältä katsottuna. Ja nyt vuosi pari takaperin löytyi ensimmäinen tämmöinen kappale, jonka massa on niin suuri. Se massa nähdään siitä, kuinka pitkän aikaa se pystyy sitä valoa siellä taivuttelemaan ennen kuin se taas häipyy näkyvistä. Ainakin puoli vuotta kesti tämmöinen tähden kirkastuminen ja siitä voidaan laskea, että se on kymmeniä, ehkä 10 auringonmassaa semmoinen kappale, joka meni siitä edestä. Ja se on silloin semmoinen yksinäinen musta aukko, joka siitä kulki. Että nämä tutkijat, kaikki muut mahdollisuudet kyllä siitä onnistu rajaamaan pois ja musta aukko ainoastaan jää jäljelle. Mutta tämmöisiä tapauksia varmasti lähivuosina, vuosikymmeninä tulee paljon vastaan, koska näitä Gaian havaintoja vasta on ruvettu käsittelemään ja sitten Roman avaruusteleskooppi lähetetään tämän vuosikymmenen lopulla. Mutta nyt näitä mustia aukkoja on kaikkein parhaiten tutkittu tähän mennessä gravitaatioantenneilla, jotka saatiin vuonna 2015 niin hyvään tarkkuuteen, että niillä pystyttiin näkemään törmäyksiä. Mustat aukot törmää siellä avaruudessa. Jos siinä ei ole ympärillä mitään ainetta, siitä ei tule mitään valoa, eli sitä ei näy lainkaan muilla aallonpituuksilla tai säteilyn avulla. Siitä ei tule mitään säteilyä. Se nähdään vain siitä, että avaruus värähtää ja me täällä mitataan niitä värähtelyjä. Siitä syntyy aina suurempi musta aukko. Ne on universumin voimakkaimpia tapahtumia, vaikka sieltä ei näy mitään. Koska jos esimerkiksi 10 plus 10 musta auringonmassaista musta aukkoa törmää yhteen, siitä saattaa muodostua 18 auringonmassainen musta aukko. Siitä on häipynyt 2 auringonmassaa. Se on muuttunut puhtaaksi energiaksi. Jos te ajattelette, että Hiroshiman räjähdyksessä T-lusikan kärjellinen ainetta muuttui energiaksi ja pystyi tuhoamaan kaupungin. Ja nyt te muutatte 2 täyttä auringonmassaa puhtaaksi energiaksi sekunnin murto-osassa. Mitä se sitten saa aikaan? Se saa sen avaruuden värähtelemään niin, että ne nähdään täällä meillä läpi koko universumin itse asiassa. Nähdään ne värähdykset. Se saa ne syntyvän aukon pyörimään nopeampaa. Jos se on pyörinyt 500 kertaa sekunnissa, kumpikin niin se pyörii sitten 1000 kertaa sekunnissa suurempi aukko. Ja sitten tämä uusi musta aukko voi saada semmoisen lähtöpotkun, riippuu vähän mihin päin nämä pyörii. Se voi olla, että yhtäkkiä tämä koko uusi musta aukko, se lähtee siitä semmoisella voimalla, jos te kuvittelette, että ruutipanokset pannaan yksi kokonainen aurinko energiaksi muutettuna, niin se on aika viuhaa menoa. Ja tässä on sitten viimeisenä yhteenvetona nämä havaitut mustat aukot viimeisen, tai sen näiden noin parinkymmenen vuoden aikana. Siinä on nämä perinteisin keinon löydetyt punaiset mustat aukot ja valkoiset on neutronitähtiä täällä alaosassa. Ja sitten nämä gravitaatioantennilla löydetyt. Siinä on tässä varressa aina 3 palloa. Eli ensin yksi kappale ja toinen kappale. Ne törmää yhteen ja muodostaa yhden suuremman kappaleen.
Me nähdään, että siellä on muutamien auringonmassaisia, kymmenien auringonmassaisia. Suurimmat törmäävät kappaleet on noin 100 auringonmassaa. Ja silloin suurimmat saadut muodostuneet kappaleet on paria sataa auringonmassaa. Eli näin on ruvettu saamaan tilastollisia tietoja siitä, minkälaisia mustia aukkoja tuolla avaruudessa oikein vaeltelee ja törmäilee. Aikaisemmin ei tämmöisestä ollut mitään tietoa. No tässä viimeisessä kuvassa on sitten vielä tämä mustan aukon kertymäkiekko lähempää katsottuna, eli sieltä naapuriaines tähdestä tulee ainetta, kiertyy tähän ympärille tiiviimmäksi, sitten se häipyy sinne mustaan aukkoon. Ja se valo taipuu niin paljon, että me nähdään tämä kertymäkiekko myös sieltä aukon takaa, kun se kiertyy aukon ylitse tähän meille. Tämä oli se, mitä tällä kertaa oli tarkoitus jutella. Et sittenhän Annella kai piti olla kysymyksiä. Kyllä, tänne on tullut meille jo kysymyksiä ja niitä saa esittää tosiaan nyt lisääkin. Nyt kun tiedetään, että ikään kuin, että mikä tuliko omalle kysymykselle vastausta tässä, niin jos ei tullut, niin nyt kannattaa sitten pistää chattiin kysymyksiä. Ruvetaan menemään näin läpi. Täällä kysytään sellaista, että olisiko tämmöinen mahdollista missään tapauksessa, että ikään kuin kesken supernovan, niin se ikään kuin jotenkin meni. Tulisikin musta aukko siinä jo niin kuin kestä räjähdystä. Tai ilmeisesti jossain Disney-elokuvassa on tämmöinen tilanne ja Ai halutaan joo. tietää, että voisiko tämmöinen tapahtua oikeasti. Joo, no itse asiassa se mustan aukon luhistuminen on paljon nopeampi ilmiö kuin se supernovan räjähdys. Eli siinä käy sillä tavalla, että se tähden ydin menee mustaksi aukoksi, mutta siinä ympärillä on syttynyt niin paljon niitä ydinreaktioita, syntyy niin valtava, no siinä on se neutriinovuo ulospäin, niin että ne ulkokerrokset räjähtää avaruuteen, vaikka sinne on jo muodostunut se musta aukko. Mutta tässä on, no se on sekuntien eroa tai sekunnin miljoonasosan eroa näissä tapahtumissa. Semmoista, että joskus päiviä myöhemmin vasta pystyisi räjähtämään ne ulkokuoret, niin semmoistahan siinä ei ole. Että kyllä ne yhtä aikaa tapahtuu, mutta musta aukko vaan on vikkelämpi kuin se räjähdys. Tässä tietysti tulee mieleen se, mä ajattelen, että monelle kuulijalle saattaa tulla mieleen, että siinähän on musta aukko lähellä, hyvänen aika, miksei se musta aukko ryystä jo kitusiinsa sitä räjähtävää ainesta, eli niitä tähden ulkokerroksia, kuin sitä Joo, tapahtuu. se ei enää ulompiin pääse, että niiden nopeus on niin suuri, mutta siis ne sisemmät kerrokset se ilman muuta ryöstää. Että siinähän muodostuu sitten sinne tähden sisälle semmoinen kertymäkiekko, jota musta aukko sitten nielee niin paljon kuin pystyy, mutta sitten suuri osa aineesta pääsee pakoon ja se, joka ei pääse, niin kyllähän se muutamia sekuntia kestää, niin se on kaikki nielty. Mutta se lopun pakonopeus on niin suuri, että ei enää saa kiinni sitä. Hyvä. Sitten on kysymys tästä yhteiskuorivaihekuvasta, joka sulla oli siellä vähän aikaisemmin. Eli vastaako tämä yhteiskuorivaiheen piirretty kuva todellista tilannetta, eli että yhteiskuoren sisällä kaasu on harvempaa? Varmaankin ehkä puhutaan tuosta alimmasta vaiheesta siinä, vai onko kyseessä vain havainnollistava kuva? Ehkä tätä kuvaa No, tämä pitäisi on, vähän käydä vielä uudestaan tarkemmin. joo, pelkästään tämmöinen kaavio kuva tästä ideasta. Et siinä ei ole nyt tarkoitus, niin kuin tässäkin, että toisen tähden ydin onkin täällä, ei keskellä suinkaan, niin kuin tietysti olisi koko ajan. Että tämä on pelkästään tämä idea, että toinen tähti joutuu toisen kaasukehän sisään ja sitten ne kulkee lähemmäksi ja sitten se häipyy. Yksityiskohdat ei varmastikaan ole tällaiset, mä just mietin, mutta en löytänyt mistään parempaa kuvaa tuohon kirjaan, että siitä mahdollisesti on olemassa, mutta se on jotenkin niin uusi ajatus, että mä en ole nähnyt tämmöistä popularisointia tästä koko asiasta ollenkaan, että tässä nyt jokainen voi ruveta sitten laskemaan tarkemmin, mitä siinä voi tapahtua, että siinähän on erilaisia mahdollisuuksia. Ne voi lopulta törmätä yhteen täällä sisällä ja muodostaa mustan aukon, jolloin siinä on vain
yksi tähti, mutta usein käy niin, että se kaasukehä häipyy ennen kuin ne ehtii törmätä yhteen. Eli siis mä ymmärrän tämän nyt siis tällä lailla, että siellä on tähden ydin, jota kiertää tämmöinen alun perin ulkopuolinen tähti, ja ne hyrräntää siellä, mutta kun puhutaan se tähti, joka on toi punainen asia tuossa kuvassa, puhutaan Joo. siis tällaisesta jättiläistähdestä. Ja jättiläistähti, sen niin kuin tähän normaaliin elinkaareen kuuluu se, että se sitten puhaltaa siinä niin kuin ulos sitten uloimmat kerroksensa. On se asia, mikä tapahtuu siinä viimeisessä kuvassa, että silloin sinne jää todennäköisesti sitten valkoinen kääpiö ja sitten se alun perin ulompi tähti kiertämään toisiansa. Ymmärrätkö mä oikein? Joo, esimerkiksi sillä tavalla, joo. Et joka tapauksessa se on se ulospäin menevää kaasukehää tässä alimmassa kuvassa, että se ei ole enää sitä tähdessä kiinni olevaa kaasukehää. Aivan. Jos niin kuin selitit, että se joka tapauksessa heittää ne ulommat kerrokset avaruuteen, niin tässä ne nyt menee, mutta se on saanut aikaan sen siinä välissä, että ne on päässeet lähemmäksi toisiaan. Sisäkkäiset seikkailut. No, sitten täällä on tämmöinen kysymys näistä neutronitähtien räjähdyksiin liittyvästä asiasta, että kun näitä raskaampia metalleja, kuten esimerkiksi kulta, syntyy, niin onko ne valmiiksi jo kultakimpaleita vai kasaantuuko kulta-atomit jossain vaiheessa yhteen? Joo, ei ole valmiita kimpaleita, että se on pelkkää kaasua kaikki, mitä siitä leviää. Et sitten ne joutuu joidenkin planeettojen sisään, esimerkiksi nämä yksittäiset atomit, mutta se, että millä tavalla ne sitten kasaantuu kultakimpaleeksi, niin se en ole tarpeeksi geologi, että osaisin sitä selittää, miten nämä erilaiset aineet rikastuu täällä maapallon sisällä. No sitten tämmöinen kysymys, että onko viime aikoina tehty uusia tutkimuksia siitä, mitä tapahtuu, kun neutronitähti saavuttaa kriittisen massan ja luhistuu edelleen mustaksi aukoksi? Mitä esimerkiksi aineille voisi tapahtua siinä? No niitä on koitettu laskeskella ja siinä tällä hetkellä ei ole ollenkaan selvä se kysymys, millä tavalla tämä luhistuminen tapahtuu edes valkoisesta kääpiöstä sisäänpäin neutronitähdeksi taikka mustaksi aukoksi. Eli aikaisemmin niin kuin luennollakin mä esitin aina, että kun valkoinen kääpiö saa ainetta naapuritähdeltä ja menee yli jonkun Chandrasekharin rajaan 1,44 auringonmassaan, sen jälkeen se luhistuu ja muodostaa neutronitähden, taikka sitten raskaampi tähti vastaavasti luhistuu jonkun rajan yli mentyään, mutta siinä on niin monia tekijöitä, että se ei näin yksinkertainen ole se tilanne, ja mä en edes tiedä näitä uusimpia laskelmia, millä tavalla niitä nykyään räjäytellään taikka luhistutetaan näitä tähtiä. Mutta varmaan sitten, jos tämmöinen neutronitähti jotenkin kasvaa yli kriittisen massan ja luhistuu mustaksi aukoksi, niin voisi kuvitella, että me ei tiedetä, mitä mustien aukkojen sisällä on tai missä muodossa se aine ylipäätään on, mutta että eiköhän se neutronitähdelle käy jotenkin samalla tavalla siinä luhistumisessa, että siinä mielessä se on sitä samanlaista mysteeriainetta, mitä mustien aukkojen Niin. sisällä sitten on. Joo, jos siellä on jotain ainetta, että ei me Niin, sitä tiedetä. siis no niin. No joo, me nähdään vaan se raja, että sinne jotain menee ja mahdollisesti siellä on jotain, luultavasti siellä on jotain, mutta mitä niin? Niinpä, Yksi niinpä. piste. Niin, nämä on kiinnostavia juttuja, mutta täällä jatketaan vielä vähän neutronitähtien parissa. Neutronitähtien törmäykset ovat melko harvinaisia ja ne ymmärtääkseni tuottavat raskaat alkuaineet. Onko kaikissa nykyään olevissa kaasusumuissa suunnilleen sama alkuainekoostumus? Ei niin se ole, että silloin kun maailmankaikkeus syntyi, niin silloinhan oli hyvin vähän, tai ei yhtään alkuun ollut raskaita alkuaineita, vaan nämä pilvet rikastuu koko ajan sitä mukaan, kun tähtisukupolvi toisensa jälkeen räjäyttelee niitä raskaampia alkuaineita tuonne avaruuteen. Että on semmoisia galakseja, joissa on hyvin vähän tätä aineen kiertokulkua tapahtunut. Niissä voi olla tämmöistä alkeellisempaa tähteä, jossa on vähän raskaita alkuaineita ja taas Linnunradassa esimerkiksi keskustassa on enemmän raskaita alkuaineita, kun siellä tähtien kierto on nopeampaa.
ja ulkoreunoilla vähemmän raskaita alkuaineita. Eli niitä pilviä on kyllä erilaisia. Sitten on tämmöinen kuin, että pyöriikö tähdet? Joo, kaikki tähdet pyörii. Et se tulee ihan siitä, että kun tähdet syntyy semmoisesta suuresta pilvestä, niin mikään pilvi ei ole absoluuttisen paikallaan, kun se rupeaa luhistumaan, vaan kaikkialla avaruudessa on semmoista pientä liikettä ja pyörimistä, ja nyt sitten kun se tiivistyy, niin se rupeaa johonkin suuntaan pyörimään. Välillähän siinä jotkut kappaleet voi osua yhteen ja pyörimissuunta voi vähän muuttua, mutta joka tapauksessa kaikki tähdet kyllä pyörii. Onko arvioita, missä suhteessa määrällisesti mustia aukkoja universumissa on tähtiin verrattuna? Mä en nyt muista näitä lukuja, että niitähän on paljon vähemmän kuin tähtiä. Ihan sen takia, että mustan aukon synty vaatii hyvin raskaan tähden ja raskaimpien tähtien lukumäärä tähtien joukossa ei ole kauhean suuri. Et suurin osa, jos kappalemäärää ajatellaan, suurin osa tähdistä on näitä kevyitä kääpiötähtiä. Niitä syntyy eniten ja yhä vähemmän mitä raskaampiin mennään. Ja nyt kun pelkästään raskaista pystyy syntymään mustia aukkoja, niin en nyt uskalla mennä sanomaan sitä mitään tiettyä suhdetta, mutta joku tuommoinen hatusta heitetty arvaus voisi olla, että tähtiä on 1 000 000 kertaa enemmän kuin mustia aukkoja. Luultavasti enemmänkin on se suhde. Ainakin tähdistä syntyneitä mustia aukkoja. Ja sitten on vielä kysymys tästä, että onko jotain primordiaalisia mustia Aa, aukkoja, joo, mutta siihen ei puututa. menee vähän. Nyt tähdistähän me täällä puhutaan No kuitenkin näin tässä on, joo. esityksessä. Joo, eikä niitä ole vielä löydetty. Mutta kysymys, mitähän kaikkea jännää tulevalla lisägravitaatioluotaimella voimme toivoa näkevämme? Joo, Lisalla ja tällä kiinalaisella vastineella molempia on jo kokeiltu avaruudessakin, että siellä on ollut sekä eurooppalainen että kiinalainen koesatelliitti, jotka onnistuu kumpikin ihan hyvin. Eli kaksi järjestelmää rakennetaan, lisäjärjestelmä ja tämä kiinalainen. Sillä me päästään tutkimaan suurempia mustia aukkoja, eli tämmöisiä supermassiivisia mustia aukkoja, joita nämä nykyiset gravitaatioantennit ei pysty näkemään. Nämä näkee vain tähtien kokoisia mustia aukkoja, tämmöisiä 10 tai 100, niin kuin nyt on nähty. Mutta nämä lisäjärjestelmä on niin paljon tarkempi, että se näkee tämmöisiä miljoonien auringonmassaisia mustia aukkoja. Ja sitten se pystyy toisaalta seuraamaan näitä tähdenkokoisia jo tunteja ennen kuin ne iskeytyy yhteen. Eli esimerkiksi ne pystyy näkemään, että aha, tuolla kaksi neutronitähteä lähestyy, parin tunnin päästä pamahtaa, ja sitten kaikki kaukoputket maapallolla suuntaa siihen, koska sieltä voi jotain pallonkin alueella neutronitähdistä varmasti, mustista aukoista mahdollisesti nähdä, jos osaa täsmälleen oikealla hetkellä katsoa oikeaan paikkaan. Eli sieltä tämä gravitaatiotähtitiede kokee huiman hyppäyksen sitten, kun joidenkin 10 vuosien päästä saadaan nämä satelliitit toimimaan. Tämä on jännä ajatella sinänsä, että me tarvitaan tosi paljon herkempi instrumentti, että me voidaan saada havaintoja paljon raskaampien kohteiden törmäyksistä. Joo, näinhän se on. Veikeetä. Sitten on vielä tämmöinen kysymys, että jos neutronitähtien ja mustien aukkojen lisäksi on myös kvarkkitähtiä, niin onko niiden saralla mitään hankkeita, kuinka niitä löydettäisiin? No mä en nyt kvarkkitähtiä tähän ottanut mukaan tähän kirjaan ollenkaan, koska ne on sen verran, sanotaan, hypoteettisia, että näissä mulla ainakin oli jo nielemistä näissä neutronitähdissä ja mustissa aukoissa, mutta siis totta on, että neutronitähtien ytimessä tiheys on sitä luokkaa, että kaksi neutronia jo menee niin kuin yhden tilavuuteen, ja silloin oikeastaan ainoa mahdollista, että siinä muodostuu kvarkkiainetta. Että sitä varmaan on neutronitähtien ydin, mutta että mä en tiedä, minkälaisia ne sitten olisi nämä kvarkkitähdet, että pystyykö semmoisia olemaan, vai jos tarpeeksi paljon massaa vaan tulee, niin se luhistuuko se sitten aina mustaksi aukoksi. En tiedä. Tässä oli tosiaankin niin kuin vielä ehtii tässä
niin kuin annan teille vielä armon aikaa hetkisen keksiä joku hyvä kysymys sinne. Sillä välin mä kysyn nyt yhden jutun, koska tämä tosiaan esitelmä poiki alkunsa siitä, että Heikki tosiaan kirjoitti tämmöiseen kirjaan, jonka nimi on Kesyt ja villit tähdet. Ja se tuli ulos nyt apua, oliko se kesällä vai alkusyksystä. En yhtäkkiä. Elokuussa, joo. Joo, jep. Niin tässä on paljon sassiakin aiheita, mitä ei tässä esityksessä käyty läpi. Mua rupesi kiinnostamaan se, että täällä on ihan lopussa, kirjan lopussa on tämmöinen avoimia kysymyksiä osio, niin, kertoisitko vähän, että minkä tyyppisiä avoimia kysymyksiä kesyihin ja villeihin tähtiin vielä tässä vaiheessa liittyy? No ne liittyy nyt näihin kaukaisimpiin, niin ajallisesti kuin paikallisetkin kaukaisimpiin asioihin, eli maailmankaikkeuden alkuun, että miten tähdet alkoivat syntyä ja onko mahdollista löytää ihan näitä alkuvaiheessa syntyneitä tähtiä, joissa sitten ei olisi näitä raskaita alkuaineita, että niitähän on etsitty kahdella eri tavalla. Toinen on sieltä maailmankaikkeuden alku miljoona vuosilta, vuosimiljoonilta, joihin Webb yrittää parhaillaankin kurkkia. Ja toisaalta sitten jostain linnunradan keskusalueista on löydetty koitettu löytää semmoisia hyvin pieniä tähtiä. Raskaat tähdethän on kehittyneet 13 miljardissa vuodessa jo kaikki supernovaksi ja siitä eteenpäin. Mutta nämä kevyet tähdet, alle 0,8 auringonmassaa, niissä saattaisi olla tämmöisiä hyvin, hyvin vanhoja tähtiä, jotka on syntyneet maailmankaikkeuden alkuvaiheessa ensimmäisen vuosimiljardin aikana. Ja todella linnunradasta on löytynyt joitain erittäin köyhiä tähtiä. Jossain ei ole esimerkiksi rautaa yhtään, eli se on siellä ihan maailmankaikkeuden alkuvaiheessa syntynyt. Mutta näitä kaikkein ensimmäisen sukupolven, jossa olisi pelkkää vetyä ja heliumia, niin semmoisia ei ole löydetty sen enempää linnunradasta kuin sieltä kaukaakaan. Mutta etsitään. Mä uskon, että niitä löytyy kyllä. Sitten on vielä yksi tiedonjanoisen kysymys, että no voin sanoa, että Ursalla ei ole, mutta olisikohan NASAlla jossakin julkisesti ja helposti saatavilla kolmiulotteista karttaa tähdistä, joita ihmiskunta on tähän mennessä kartoittanut? Tuleeko sulle mieleen? Siis Gaian datastahan tällaiseen varmasti sinänsä voisi Joo. rakentaa, mutta onkohan... Tässä on ehkä enemmän se niin kuin visualisointiprobleema, että miten saisi. No kyllähän näillä nykyisillä peleissä on kaikkia näitä kolmiulotteisia. Mä oon joitain alkeellisia nähnyt esimerkiksi tästä paikallisesta galaksijoukosta, mitenkä niitä katsotaan sitten eri suunnista. Samalla tavalla varmasti linnunrataa pystytään katsomaan eri suunnista eri etäisyyksiltä ja se nähdään kolmiulotteisena nämä tähtijoukot ja tähtikuviot. Niitä varmasti tulee, ellei tällä hetkellä vielä löydy. tässä on yksi, laitan tuonne chattiin, mikä äkkiä tässä tietysti säntäsin heti googlaamaan, niin kuin on tapana. Mä tiedän tismalleen, minkä tyyppistä karttaa tässä kysyjä kyselee, koska joskus yli 20 vuotta sitten jonkun muistaakseni mikrobitin jonkun huvi- ja hyötyrompun mukana. Se oli semmoinen hyvin alkeellinen kolmiulotteinen tähtikartta, jossa oli sitten lähiympäristön tähtiä erivärisinä pallukoina ja pystyt niiden välisiä välimatkoja ihmettelemään ja tykkäsin siitä kovasti, mutta se nyt puhutaan sitten, ihmiskunta on kartoittanut aika hitsisti näitä tähtiä ja tuossa oli tuommoinen yksi Gaia-satelliitin datan mukaan tehty tämmöinen, jossa sitä kyllä voi niin kuin pyöritellä sitten, mutta ei siellä niin kuin yksittäisestä tähdestä löydy tietoja. Mutta tietysti sitten on tällaisia erilaisia ohjelmia, jotka on hyvinkin, niin kuin kyllä sitten paljon, paljon dataa löytyy niistä, että tällaisia niin kuin erilaisia tähtikarttoja, mutta mun Ursan tähtikartta on haluttu pitää hyvin yksinkertaisena. Että kyllä stellaariumistakin niin kuin löytyy jo tavattomasti tietoa ja se on aivan ilmainen tämmöinen planetaariosofta, että sieltä sitten vaan katsomaan. Kiitoksia tästä esitelmästä Heikille. Täällä on myöskin chatissa esitetty runsaasti kiitoksia tästä. Me jatkamme 2 viikon kuluttua, koska ensi viikolla on Ursan syyskokous. Tervetuloa sinne, jos olette jäseniä.
Ja 19. päivä marraskuuta Jukka Maalampi kertoo meille painovoimasta. Nähdään silloin. Kiitos.